Terve. Tuli sadepäivä ja sen kunniaksi ajattelin tehdä pienen videon. Lähinnä sen takia, että törmäsin tuolla netin ihmeellisessä maailmassa semmoiseen keskusteluun näistä vanhoista asioista. Tässä on mun takana tämmönen vilja-aitta. Tää on aika vanha, tää on tähän paikalle kasattu 1867. Siitä voi vähän katsella tuota matalan oven lautoja, että ne on pikkusen aikaa nähneet aurinkoa ja vähän muutakin, ja siellä on sepän tekemät lukot ja muut. No, se on sivuseikka. Silloin on eletty nälkävuosia ja aitta on varmaan rakennettu omatarve viljojen säilyttämistä varten siihen aikaan, esi-isät 5 sukupolvea takaperin. No, tarina, mitä tulin kertomaan, on kuitenkin vähän tuoreempi. Tullaan 100 vuotta eteenpäin. Moni on saattanut nähdä näissä vanhoissa aitoissa tämmöisiä messinkisiä kylttejä. Mä koitan tuohon näyttää sen. Tommonen. Ja tuossa joku kyseli netin ihmeellisessä maailmassa, että mikähän tuommoinen mahtaa olla. Nämä on siltä ajalta, kun sotaveteraaneille oli tämmöinen viljakeräys 50-60-luvulta, niin 60-luvulla alettiin sitten viljan lahjoittajille luovuttaa tämmöisiä muistolaattoja, aittakilpi, laatta, millä nimellä sitä sitten on kutsuttukaan, niin muistoksia näitä on sitten ruuvattu aitan ovenpieleen, jossain niitä saattaa olla paljon, ja minullakin sattuu olemaan tässä joku ylimääräinen, mitkä on jätetty tuonne sisälle säilymään, etteivät hapetu tuolla tavalla. Minäkin muistan pienenä poikana rajavartioston partiot tällä rajalla keräsi näitä viljoja, ja muistan, kun partioauto tuli tuohon ja heille annettiin jyväsäkki ja sitten saatiin tämmöinen kilpi siitä muistoksi. Myöhemmin tämä viljakeräys luonnollisesti sitten käytännön syistä muuttui rahakeräyksiksi, ja nyt myöhemminhän se on ilmeisesti jo unohtunut kokonaan. Mutta tämmönen tarina näillä. 60 oli minun tietääkseni ensimmäinen vuosi, kun näitä kilpiä on annettu. Sen jälkeen niitä on jaettu vähän vaihtelevasti. Ja joissakin on vuosiluku, joissakin ei. Näissä ei näytä olevan. Ei tuossakaan olla vuosilukua. Näitä on minulla nyt tuossa joku tämmönen vähän tuoreempi tapaus, niin minä saatan tosta, jos joku haluaa tämmösen niin muistokseni laittaa vaikka nettiin myyntiin. Moi!